niin, nyt kävin tätä moottorisahan letkua hokemassa, niin saavi tällä painattua ruutalla kaasariin suoraan pensaatteen ja lähti sen nostamaan. Ja tästä letkusta vielä huskussa, kun se murtuu se letku helposti, alkaa vetämään ilmoa, niin mä motonetin letkut on ollut hyviä, näitä ei ole tarvinnut vaihella. Eikä mä maksa läheskään sitä, mitä se pikkunen pätkä sitä huskun letkua. No sattui tuommoinen pikku vahinko sitten tuolla. Oli ylähyllyllä se varastossa se moottorisahan tarvikelaatikko. Ja vein sen sieltä pois ja sen vieressä oli sitten sirkkelin teriä, niin eiköhän sieltä onnistunut muutama terä tippumaan. Niin paketissa olevia teriä, missä on se kova muovi mihin on paketoitu, niin olisi pitänyt kolmas käsi olla, kun ne lähti tulemaan, kun kaksi kättä piti sitä laatikkoa ja ne hylläs tulemaan, niin on ihan se on nokka auki. Ei ne ainakaan voinut ihan palkkeen kieltä olevan, mutta sen verran, että sitä verta vuotaa. Mutta me palaan liruuttamaan bensaa tuonne tankkiin, kun se saattaa olla, että se tuo vanha bensa sitten temppuilee, että se ei muuta kuin hörähtää. Mä pensat ostanut varoilta tuonne aggregaatille, että kun ne lupas niitä sähkökatkoja, niin niitähän ei ole vielä tullut. Niin siinähän nyt ei mene kauan, jos tarvitsee siihen lisää pensaa, niin pumppaa kelkasta pois. Ei se täyteen tullut, mutta on siellä nyt jonkun verran sitten. Ja se on nokka vuotaa, se tuntuu, että paljon tulee verta, mutta se verta tulee kumminkin. Niin. Imu päälle. Vielä uusi pensaa ja sitten jos ei ala, niin sitten pitää lähteä penkomaan, että missä ne toiset letkut on, että sen saa menemään, että saa pitää ruutalla painaa sitä siihen. Jotenkin pahinta näillekin vehkeillä on tämä käyttämättömyys. Niin. Otanpa vielä tuosta primerista. Noin. Otanpa sitten takaisin tuo letku tuohon, koska siellähän pitäisi vähän olla nyt kumminkin pensaamassa letkuissa.
Kyllä se ostattaa teki uuden primerin. Ei tätä kovin monta kertaa kehtaatte. Joo, kyllä se on täyttävä letku hakemaan tekemään uudet vippaskonstit siihen. Haas, kävinpä hakemassa moottorisahapakista noita letkuja, että sopiiko tähän T-haaraan sitten nämä letkut. Ei, tuo on pieni. Entäs tuo kirkas letku? Nafti se on tämäkin, mutta tämän saapin menemään siihen. Katkaista pätkä siitä tuosta. Vähän helpompi käsitellä sitten. Tuosta poikki. Se olisi keltainen letkukin mennyt siihen, jos olisi sähköt tässä lähellä, saisi kuumalla pistolla lämmittää se venys, mutta on niin hengettömän pieni tuo T-liiti, niin ei kannata alkaa sitä runnomaan. Se todennäköisesti katkeaa sitten tuo pätkä siitä. Noin. Ruuttahan on tietenkin tippunut tuonne alas. Siinä on pikkusen pensaa. Kokeillaanpa. Noin. Siitä meni pikkusen kaasariin tavaraa. Tähän se tuumaa. Tuumaako enää mitään? Yllättyyköhän se vetämään tankista tällä.
tehdään se yletystankki. Kylläpä se nyt alko tehdään. Ei tämä on niin pikkuinen, että tätä ei puhettakaan. No, me tastaan tällä. Tämä ainakin yllättää, kun sun mittaa sen verran tuota. T-haarasta sitä ei kehtaa ottaa irti. Ja siellä on varmasti vaihdettavaa letkut. Tai sitten se vettää tuosta itse primerista ilmat jotenkin siihen. Ei se onkin. Tää 3 kertaa ainakin vettää, niin tää olen viimeksi tätä tällä samalla systeemillä tehnyt, niin se täyttyi heti tuo ruutta sillä. No niin, tungethanpa nyt se takaisin tuohon, niin sehän pitäisi lähteä sitä pikkuhiljaa sitten itse kiskomaan sinne. Eihän tästä kyllä tarvitsisi mitään muuta kuin tuo peräkärry siirtää pois, semmoisen raktorilla nostettua tämän tuon pihaa. Kokkaillaan vielä. Ei.